Kiihdytysautoprojekti täällä rata-autojen minimaailmassa Vetelissä. Ford Escort, pelkkä kori vuodelta 1974. Tuli tuonne laatikoihin muutama vuosi sitten jonkun Amisteron pilaamana. Kuten näette, takalokasojat on fiilattu pois, höylätty. Ei mitään. Jätin ajatuksen kypsymään ja ajattelin, että teen tämän Amisteron projektin joskus loppuun. Ja nyt ollaan tultu siihen tilanteeseen, että alusta tälle kopalle on nyt tässä. Ja se löytyy täältä. Auton alusta. Sanotaanko näin, että eihän tämä vielä auto ole, vaan tämä on laite. 4 pyörää laite. Siinä mielessä erikoisuus, että autossa on perävälitykset, eli 2 eri välitykset kytkimällä vaihdettavissa. Jousia. Mennäänpä eteenpäin. Siirretään auto tänne. Näette, mikä tässä on ero normaaliin ura-autoon. 1:32 me puhumme. Tässä normaali auto, moottori, pinjoni, nämä tutut takarattaat ja systeemit. Ja meillä tosiaan tässä kiihdytysautoprojektissa tuplavälitykset, jotka on vaihdettavissa. Normaali ura-autossa ohjain on yleensä tuossa etuakseliston etupuolella. Eräällä tavalla hyväksi havaittu. Tässä meidän projektissamme se on reilusti takana ja lähestulkoon auton rungon keskellä. Ja voin sanoa, että toimii. Tässä kohtaa voisimme antaa moottorista hieman niin sanottua rockillista soundia, jos puhutaan. Välitykset aiheuttavat sen, että autossa on ihan oikeasti soundia, kun hyvässä rock-yhtyeessä, kuten huomaatte. Jousut heiluvat. Näin se käy täysillä. Ortmanin renkaat. Jutun juuri. Oi, täällä huoltomies aatuilee. Otetaan tämä kori, jossa istuu Valtteri Bottas, siniset ajolhaalarit ja valkoinen kypärä. Siinä suomalainen tulevaisuuden kuski. Nyt tällä kertaa meidän projektiautossamme. Jutun idea on se, että meillä on vakioauto, tavallinen Scalestrixin ura-auto. Ei jousitusta, ei mitään. Kova kuin kivi. Meidän projektissamme kyse on tästä. Mallia on haettu totta kai ulkomailta. Auton kori asetetaan rungon päälle. Ja tässä on kyse nyt todellakin kiihdytysautosta. Kuten huomaatte. Miksi näin? Siksi, että oikeakin kiihdytysauto, kun se lähtee, niin tuntuu, että kerta kaikkiaan se hakee ja hakee. Ja tässä haetaan tässä meidän projektissa samaa, eli auto näyttää, kerta kaikkiaan se heiluu. Heiluu noiden jousien päällä. Valitettavasti tässä osa ykkösessä emme vielä pääse teille näyttämään, kuinka tämä auto kulkee, koska tämä on kasattu pikaliimalla joka ainoa osa, koska me joudumme purkamaan tämän auton, rakentamaan, kunnes se lopulta on valmis ja kaikki. Mutta tämä olikin vain tämän jutun osa 1, eli palaamme osa 2 ja katsomme, miten projekti kehittyy. Näin.